Kahvin keittäminen. Ota hanasta kylmää vettä kannuun. Avaa vesisäiliön kansi ja kaada vettä haluamasi määrä säiliöön. Säiliössä olevasta mittarista näet kahvin määrän kuppeina. Laita suodatinpussi suppiloon. Katso kahvinkeittimen vesisäiliön mittarista vedenpinnan osoittama numero. Mittaa suodatinpussiin yhtä monta mittalusikallista kahvia. Aseta suppilo kahvipannun päälle ja kansi suppilon päälle. Laita kahvinkeittimen pistoke pistorasioon. Laita kahvinkeitin päälle virtakytkimestä. Kahvi on valmista, kun kaikki säiliövesi on valunut suppilon läpi kahvipannuun. Ota suppilo kahvipannun päältä ja laita suodatinpussi ja kahvin purut biojätteeseen. Kaada kahvi kuppiin. Sammuta kahvinkeittimen virta katkaisijasta ja irrota pistoke pistorasiasta. Nauti.